Tervetuloa jälleen talouden aitiopaikkaan. Tällä kertaa meidän piti puhua sähköstä, mutta aihe on vaihtunut ja puhumme yrittäjyydestä. Sen sijaan 3 viikon kuluttua meillä on vieraanamme Pohjois-Karjalan sähkön toimitusjohtaja Jorma Korhonen. Mutta tällä kertaa vieraana Joensuun seudun kehittämisyhtiön Josekin yritysneuvoja Tapani Hirvonen. Tervetuloa. Kiitos. No, Pohjois-Karjalan yrittäjien jäsenyrityksistä ja jäsenyrittäjistä on joka kolmas lähes uhannut lopettaa ikääntymisen vuoksi vuoteen 2016 mennessä. Siinä tulee melkoinen tyhjiö, vai mitä? Kyllä, tämä suhdanneparometri, joka Finnvera ja Pohjois-Karjalan yrittäjät 2 kertaa vuodessa tekee, niin tässähän sitä asiaa aina kysytään ja sen perusteella sitten voi vetää niin kuin johtopäätöksen sen otanan perusteella, paljonko se saattaisi olla sitten niin kuin koko yrittäjäkannasta. Ja kyllä se totta on. No, mitä siellä on neuvoksia oikein? Uusia yrittäjiä pitäisi löytyä ja saada ihmiset innostumaan entistä enemmän yrittäjyydestä vaihtoehtona. No, pitäisikö yrityksen myynnin olla nykyään avoimempaa? Teillä on osuva yritysrekisteri ja muu, mutta riittääkö se? Joo, se on ihan totta, että ihmiset on tottuneet ostamaan autonsa autotalli.comista ja asuntonsa etuovi.comista, eli kieltämättä tämmöinen avoimuus yrityskaupassakin on kieltämättä koko ajan lisääntynyt, mutta saisi lisääntyä vielä edelleenkin. Että tässähän on puhuttu paljon, että tästä Suomen yrittäjien valtakunnallisesta yrityspörssistä tulisi sitten niin kuin pitkässä juoksussa tämmöinen yhteinen portaali. Eli aina kun joku yrittäjä on kiinnostunut myytävistä yrityksistä, niin ne löytyisivät yhdestä tietystä paikasta. Onko siinä jonkinlainen kynnys pistää omaa yritystään myyntiin? No, onhan se valtava kynnys, että todellakin on aina sanonutkin, että on ihan mielenkiintoista seurata, että maanantaisin yleensä soi puhelin, kun on viikonloppuna tai juhlapyhien jälkeen niin on asioita perheessä mietitty ja pohdittu ja sitten sitä soitetaan ja sitten se asia niin kuin laitetaan vireille. Että kieltämättä voi olla, että vuosia tätä asiaa pohditaan ja mietitään ennen kuin se ihan julkisesti laitetaan myyntiin ja se on kieltämättä iso kynnys. Niin, varsinkin jos on kysymys elämäntyöstä. No niin kuin se yleensä on, että nykyinen suku, tämä yrittäjäsukupolvi on periaatteessa sitä yrityksen perustajasukupolvea suurimmaksi osaksi, että he ovat tehneet elämäntyönsä sen oman yrityksen kanssa. Mutta eihän siinä pitäisi olla mitään häpeämistä, että ikääntymisen vuoksi pistää yrityksen myyntiin. Sanois muuta. Joo, on ihan samaa mieltä, että se on yrityksen elämänkaaren jatkumo olisi löytää sille uusi yrittäjä ja jatkaa sitä yritystoimintaa, mutta kyllä se vaan näkyy olevan sille, että se jopa ehkä koetaan semmoiseksi, että jos niin kuin perheestä ja perheen sisältä sitä lasta, tyttöä tai poikaa ei siihen jatkajaksi löydy, niin se on ihan eräänlainen semmoinen henkinen tappio. En tiedä minkä takia. Ja nythän kysymys on myös siitä, että kun on kysymys elämäntyöstä, niin useasti myös yritys hinnoitellaan ehkä reaaliarvo yläpuolelle ja silloin taas eivät tarjoukset kohtaa. Näinhän se on, että yritys hinnoitellaan tunteella eikä järjellä. Se on ihan juuri tällä tavalla. Mutta kieltämättä myyjähän ja yrityksestä luopuja totta kai voi hinnoitella yrityksessä aivan miten haluaa, mutta kyllähän siihen se realismi sitten tulee, kun sitä yrityskauppaprosessia eteenpäin käydään. Niin, tässä ilmeisesti tulee yritysneuvojankin rooli aika isoksi, että pitää löytää semmoinen molemmille sopiva hinta. Nimenomaan molemmille sopiva hinta ja loppukädessähän rahoittajathan ne sen aika pitkälle sitten niin kuin määräävät. Mites rahaa tällä hetkellä löytyy yrityskauppoihin? No kyllä meidänkin kautta nämä yrityskauppathan on, ne ei ole suinkaan mitään 1 000 000 euron kauppoja, vaan suuri osa on niitä pieniä yrityksiä, joissa ne kauppasummat vaihtelee 100 000:sta ehkä jonnekin 300 000–400 000. Eli kyllä semmoisiin, jos yritys on elinkelpoinen, ostaja pystyy osoittamaan rahoittajille, että hän pystyy kehittämään tätä yritystä, on laatinut liiketoimintasuunnitelman, miten tätä asiaa voitaisiin viedä eteenpäin. Tietysti pitää olla myös omaakin rahaa, edes pikkuisen, mutta kyllä niille sitten se rahoitus löytyy. Mikä se prosentti yleensä on, mikä pitää olla omaa rahaa? No, rahoittajien toive on, että se olisi siellä 20% luokkaa vähintään.
eli 300 000 yrityksestäkin, niin siinä pitää olla jo useita kymppitonneja kuitenkin omaa rahaa. Kyllä, siitä voi vähän jokainen jo sitten miettiä, että paljonko sitä pitäisi olla sitä omaa, niin ihan oikeasti omaa rahaa. No varsinkin Joensuun ruutukaavan ulkopuolelta on aika vaikea saada yritystä tällä hetkellä myyntiin. Onko teillä mitään konsteja tähän? Se on totta ja olemme kieltämättä vähän huolestuneita just, että miten tämä haja-asutusalueen palvelurakenne säilyy tässä yrittäjien ikääntymisen myötä. Mitä poppakonstia siihen ei todellakaan ole, on erittäin vaikea löytää yritykselle jatkajaa. Olipa sitten kyseessä tuotannollisen alan yrityksen tai palvelualan yritys. Valtakunnallisestihan tässä on mietitty myös semmoisia erilaisia vaihtoehtoja, että erilaista tämmöistä moniyrittäjyyttä, että pystyisikö tämmöisissä maakunnan taajamissa sitten sama yrittäjä, joka on jollakin tietyllä toimialalla, pystyisikö hän niin kuin hoitamaan monen muunkin toimialan yrittäjyyden asioita. No Joensuussakin on hyvänä esimerkkinä, on pizzerialla ja kukkakaupalla sama yrittäjä omistaja. Kieltämättä että tämän tyyppinen voi ihan hyvin jossain muuallakin toimia. On samaa mieltä, että se on varmaan niin kuin tulevaisuutta, mutta se ehkä myös vaatii semmoisen eräänlaisen kasvamisen tähän ajattelumalliin. No onko teillä mitään konkreettia, mitä te nyt yritätte näitä omistajavaihdoksia vauhdittaa? Tapahtumia on. Eli meillä on tämmöinen itse asiassa tämmöinen sukupolvenvaihdosseminaari on nyt karkauspäivänä tässä Joensuussa, Joensuun tiedepuistolla. Ja tämä on nyt just nimenomaan ajateltu, että aktivoitaisiin niitä yrityksiä, joilla ehkä saattaisi se onnistua tämä sukupolvenvaihdos perheen sisällä. Vaikka totuushan on, että Pohjois-Karjalassakin alle 20% reilusti näistä omistajavaihdoksista tapahtuu perheen sisällä, mutta silti niitä kuitenkin tapahtuu. No, ainakin moni yrittäjä toivoo, että näin tapahtuisi. No, täällä seminaarissa on hyvänä esimerkkinä Milla Tarnanen, eli Törmälän suvussa ainakin on tehty hyvin Vatupassa. Kyllä, ihan joka on ollut nyt lehdistössäkin aika hyvin esillä. Ja näiden hyvien esimerkkien, muutaman hyvän luennoitsijan kautta tätä asiaa niin kuin sitten viedään eteenpäin. No miten, uskotko markkinatalouteen? Eli tuleeko tämmöinen tyhjiö nopeasti täytetyksi, jos jolleen alueelle tai jollekin toimialalle tulee tämmöinen vajaus? Uskon markkinatalouteen siinä mielessä justiinsa, että jos se tavallaan se tyhjiö syntyy alueelle, jossa ne markkinat on olemassa, niin silloin se toimii. Mutta todellakin, jos miettii sitten näitä maakuntien ja maakuntien taajamia, niin kyllä se valitettavasti siellä on, että jos siellä joku palvelualan yritys, vaikkapa joku kenkäkauppa tai vaatekauppa tai kirjakauppa loppuu, niin on erittäin todennäköistä, että ei sinne koskaan sitä enää tule. Se on aika murheellista kuultavaa, mutta toivotaan, että et ole ihan oikeassa tässä asiassa. Minä toivon kanssa näin, että en ole ihan oikeassa. No, uusyrityskeskuksen mukaan aloittavan yrittäjän profiili on muuttunut. Joo. Nykyään he ovat aika usein alle 30-vuotiaita, usein myös maahanmuuttajataustaisia. Mitä tämä merkitsee tavallaan omistajanvaihdoksessa? Joo, luinkin itse asiassa, olen jutellut, kun uusyrityskeskuksen kanssa näin on. Ehkä ei kuitenkaan sitten yrityskaupoissa, ei ehkä en näe, että tällä samalla tavalla ostajien profiili olisi muuttunut. Että kyllä meilläkin ne aktiivisivat yhteenodot on semmoisilta henkilöiltä, jotka jo ehkä ovat olleet työelämässä ja luoneet siellä uraa, mutta sitten miettivät erilaista vaihtoehtoa sille työuralleen. Luonnollisesti on myös näitä niin sanottuja nuoria, jotka niin sanotusti koulun penkiltä yrittäjyyttä myös miettii, mutta valtaosa on näitä, joilla on jo jonkunlainen työura ja jonkunlainen substanssiosaaminen, jonkun alan osaaminen jo takana, ja se on minusta hyvä juttu. Mutta onko niin, että myös uuden yrityksen perustaminen on hivenen edullisempaa kuin vanhan ostaminen? No niin, hivenen edullisempaa, saattaa olla edullisempaa, mutta tietysti EU:ssahan tehtiin tässä viime kesänä tai viime vuoden puolella tämmöinen tutkimuskin, jossa tutkittiin, että mitenkä turvallista on perustaa uusi yritys ja ihan uusi kontra ostaa toimiva. Siis tässä tutkimuksessa tuli tämmöinen sitten johtopäätelmä, että on 3 kertaa turvallisempaa ostaa toimiva yritys kuin aloittaa nollasta. Ja ilmeisesti siinä saa myös edellisen yrittäjän neuvot kaupan päälle. No sehän, se on siinä se erittäin suuri valtti. Ja asiakaskunta. Näin on, hypätään niin sanotusti liikkuvaan junaan, että
pystytään lähtemään heti liikkeelle. Ja sitä kassavirtaa alkaa niin kuin tulla siihen yritykseen ihan oikeasti heti. Ja nyt jos mietitään uutta yritystä, niin sinähän on se synkkä kuolemanlaakso. No, samainen Uusyrityskeskuksen tilasto kertoi myös sen, että kun ennen aloittava yrittäjä oli useasti 35-50-vuotias itsensä työllistäjä, nyt he ovat tiukasti työelämässä ja sen takia sieltä ei löydy enää niin paljon halua yrittäjyyteen. Nyt kun meillä on tulossa työvoimapula, niin mitä se vaikuttaa sitten yrityskulttuuriin? Joo, työvoimapula uhkaa ja ihan varmasti korostuu lähivuosina. Ja moni on hyvässä työpaikassa, sitä ei voi tuota kieltääkään, ja varmaan se eläkeputkikin saattaisi avata sen työpaikan muuta. Mutta luulisin, että se tulevaisuuden yrittäjät ovat entistä enemmän paluumuuttajia, niitä, jotka miettivät takaisin tulla kotikonnuille ja miettivät yrittäjyyttä. Toisaalta se on myös niitä työntekijöitä ja töissä olijoita, jotka haluavat niin kuin muuttaa elämän suuntaansa. Eli ehkä jos sanoo, että tuollaisena nelikymppisenä miettivät, että 25 vuotta kostaa tai 30 vuotta pitäisi vääntää vielä tätä palkkatyötä, että olisikohan vaihtoehtona, että tekisin tämän saman duunin oman viran piikkiin. No, olet toiminnanjohtajana myös Pohjois-Karjalan yrityskummeissa. Kerropas tästä järjestöstä vähän. Joo, olen tosiaan toiminnanjohtajana siinä. Meillähän on täällä Pohjois-Karjalassa ihan oma yhdistys, Pohjois-Karjalan yrityskummit ry. Meillä on tällä hetkellä siinä yhdistykseen kuuluu 35 yrityskummia. Eli nämä kummithan ovat tämmöisiä kokeneita talouselämän, yritysjohtamisen, henkilöstöhallinnon eläkkeelle jääneitä konkareita, jotka vaikka ovat eläkkeellä, niin kuitenkin haluavat nämä omat neuvonsa ja oppinsa antaa nuoremmille, koska eihän ne kokemukset ole sieltä päästä minnekään pudonneet siinä vaiheessa, kun he ovat eläkkeen jääneet. No, nuoret yrittäjät useasti katsovat, että kivijalkamyymäläkään ei voi olla ilman verkkoliiketoimintaa. Mites nämä yrityskummit, he ovat useasti semmoisia vanhan kansan miehiä, ovatko he pystyneet muuntautumaan tähän nykyaikaan? Kyllä he ovat yllättävän hyvin pystyneet mukautumaan tähän nykyaikaan. Ja todellakin he pitävät itseensä, jotka ovat tässä aktiivisesti toiminnassa mukana, he pitävät itseensä ajantasalla. Me annetaan heille koulutusta, käymme eri organisaatioissa tutustumassa niiden toimintaan, että kyllä he pysyvät niin sanotusti bisneksessä mukaan. Ja ymmärtävät sosiaalisen mediankin merkityksen. Voi, moni heistä on Facebookissa, suuri osa veikkaampa. No, minkälainen tällä hetkellä tilanne on? Montako yritystä on kaupan Pohjois-Karjalassa? Ja moniko yrittää teidän kautta ne löytää sopivaa yritystä? No, Osuvan sivulla on semmoinen satakunta näköjään pyörii niin kuin koko ajan. Plus miinus muutama kappale sinne suuntaan. Eli ne on siis niitä yrityksiä, jotka ovat julkisesti jo ikään kuin tulleet ulos kaapista, eli ovat ilmoittautuneet myytäviksi. Luonnollisesti sitten mullakin on tiedossa semmoisia yrityksiä, jotka on niin kuin antanut mulle sen suusanallisesti sen tiedon, että jos nyt sattuu sopiva ostajakandidaatti tähän tietoon, niin älä unohda meitä. Mutta he eivät ole vielä niin kuin tavallaan julkisuudessa tiedossa, että kokonaismäärä on 1,5 hujakolla tällä hetkellä. Ja sehän on käytännössä kuitenkin, jos tätä massaa ajattelisi näitä alussa mainittuja suhdanneparometrin lukuja, niin sehän on tosi pieni. Kyllä, eli ilmeisesti tiskin alta tavallaan olisi tarjolla vielä moninkertainen määrä. Näinhän sitä aina sanotaan, että toinen puoli siltä kausta on myytävänä ja toinenkin puoli, jos hinnasta sovitaan. Kyllä. Paljonko näistä 150 on Joensuun ruutukaavat? No, valtaosa on nyt tällä hetkellä Joensuun ruutukaava-alueelta. Että veikkaisin, että noin 80% on tältä alueelta. Eli ihan potentiaalista ostettavaa löytyy. Ne kyllä on ihan potentiaalisia ostajia. Ja siellä koko ajan tapahtuu niitä pieniä yrityskauppia, tapahtuukin. Monethan niistä on siis semmoisia, jotka ei sitten niin kuin julkisuudessa sen kummoisemmin tulekaan esiin. Että koko ajan niitä tapahtuu. Hyvä. Toivotaan parasta myös jatkossa. Kiitoksia sinulle ja me tavaamme jälleen 3 viikon kuluttua talouden aitiopaikassa ja silloin, kuten kerroimme aikaisemmin vieraani, niin on Pohjois-Karjalan sähkön toimitusjohtaja Jorma Korhonen. Kiitos. Kiitos.